Näin. Oi. Oi. En usko, että se on Fredin kolmatta linjaa, mutta mistä te ikinä tietää. Viime vuoden todellinen Frostgaten voittaja. Kyyti on hyvä. 15 sekkaa jäljellä Janin. No niin, aika sähkää on meno. Pitää ollakin. Oi. Vielä viikon temppu Jani Laitiala. Röökipaikat löytynyt, Nokian luuri, tulkaa kuvaille se hakemaan. Kiitos. Eli täällä on nyt kolme luuria. Se oli Jani Laitiala ekan rani, ei hätää. Toinen rani tulee vielä. Next one, Mr. Stavros.